Hyvät naiset ja herrat, tämän tilaisuuden avaaja sanoi tätä nyt luennoksi. Ja saman huomasin ilmoituksista, joita oli levitetty luentosalien oville. Sana luento on ehkä jonkin verran vaativa. Olen ajatellut puhua hyvin yksinkertaisesti ja ehkä liiankin kansantajuisesti näin akateemiselle väelle. Mutta se sallittaneen vanhalle professorille, joka joskus aikaisemmin ehkä on puhunut myöskin vaikeatajuisesti. Aihehan on sellainen, ettei se ole varsinaisen luennon aihe, vaan pikemminkin jonkinlaisen puheen. On muuten nykyiselle ajattelulle varsin kuvaavaa, että pyydetään esitystä tämmöisestä aiheesta kuin elämä, turha kärsimyshistoria. Pyydetään aikana, jolloin hyvinvointi ainakin meidän maassamme on ylittänyt kaikki entiset ennätykset. Milloinkaan varhaisemmin ei elintasomme näet ole ollut niin korkea kuin nykyisin. Tästä olemme varmasti kaikki selviä. Milloinkaan eivät sosiaaliset olot ole olleet paremmin ihmisten tasa-arvoa edistäviä. Milloinkaan ei ole ollut niin tehokasta terveydenhoitoa kuin nykyisin. Milloinkaan ei nuorilla ole ollut nykyisten kaltaisia opiskelumahdollisuuksia, nykyistä vapautta, nykyisiä matkustusmahdollisuuksia, stipendejä, moninaista huoltoa, asunto-oloista, hampaiden hoitoon asti, omalla kielellä julkaistuja oppikirjoja. Te ette oikein varmasti osaa arvostaa, miten suuri asia tämäkin on. Me vanhemman polven ihmiset tiedämme sen. Edelleen kesäyliopistoja, tenttihelpotuksia, pian kai ilmaiset pesut ja pyykit ja lopulta kynnen väriä jätkin. Milloinkaan ei viihdytystoiminta ole monipuolisempana tarjonnut täytettä vapaa-aikoihin, ei liioin urheilu satoin ehkä tuhansine kenttineen, halleineen, valmentajineen, apurahoineen. Milloinkaan ei laajassa mitassa ole syöty niin hyvin kuin nykyisin. Ehkä joskus 1700-luvulla Ludwig 14 hovissa. Ja suonettavina nyt puhua näin proosallisesti. Ei kulutettu vaatteita niin nopeasti niitä muodin mukaisiin vaihtaen kuin nykyisin. Ei saatu osoittaa mieltä ja jopa rähinöidäkin. Tarvinneeko tätä luettelua jatkaa? Ja kuitenkin valitaan juuri tällaisena aikana tällainen puheen teema. Luulisi valitsijoiden olleen mukana esimerkiksi viime sodissamme kärsineen korsuissa saamastaan tuberkuloosista tai kituneen haavojansa ilman eläkettä. Olleen nälissään, jääneen kodittomiksi 500 000 evakkomme joukossa. Ei tällaisesta ole kysymys. On kysymys ongelmasta, onko yltäkylläisessä hyvinvoinnissakin elämä turhaa kärsimyshistoriaa. Te ette, hyvät ylioppilaat, itse elä Afrikan viidakoissa tai napajäiden tuiskuissa. Ette Aasian sodissa, ettekä Rion slummeissa. Ja vain harvakaitteista tulee Kainuun köyhistä kylistä. Te elätte ylioppilasasuntolassanne, kauan ehkä etsimässänne, mutta lopulta kuitenkin saamassanne, ehkä hiukan epäviihtyisessäkin ja ehkä kohtuuttoman kalliissa, mutta silti on harvojen kasvoilla uurteita, jotka kärsimys olisi tuonut. Te olette hyvinvoivia. Tietysti joku joukostanne sairastaa ja toisella on onnettomuuksia takanaan, ehkä rikkinäinen koti, kokemuksia ihmisten pahuudesta ja muuta sellaista. Mutta niin ehdottoman vakavasti kuin vaivaan ne onkin suhtauduttava, te ette silti muodosta nyt täällä koossa olevan joukon pääosaa. Te olette, niin ainakin luulen, poikkeuksia. Ja teillekö tässä nyt vain olisi puhuttava, eikö kaikille? Tietenkin kaikille, mutta ei suinkaan vain siinä mielessä, että kaikkia askarruttaa kärsimys teoreettisena ongelmana. Vaikka itse kärsikään kärsii miljoona sairasta lasta jossakin kehitysmaassa.
on puhuttava siinä mielessä, että kaikki jollakin tavoin pelkäävät ennemmin tai myöhemmin joutuvansa kärsimyksiin, ellei ennen niin todennäköisesti viimeisen sairautensa aikana. Joten kaikkien asiasta tässä lopulta kuitenkin on kysymys. Lisään, että kärsimysten odottaminen liittyy elämän pelkoon, jota tunnetaan monin eri tavoin. Tietenkin on optimisteja, joiden mielestä koko asia on turhaa mustamaalailua, mutta onhan myöskin mietiskelijöitä, joita sävyttää tietty pessimismi. Toistaiseksi minua on onnistanut, mutta en tiedä, vaikka nyt vielä jyrkänteellä pysyneenäkin jo huomenna luiskahtaisin syvälle. Parasta tuumia asiat selviksi. Voinhan joutua todella hirvittäväänkin kohtaloon. Tulla äkkiä raajarikoksi. Voin joutua kohtaloon, jossa kaikki toivo näyttää menneeltä. Se on monien osana. Juuri nytkin. Mutta sitten on tietenkin varsin runsaasti hyvinvoivia ja silti alati sisällisesti tyydyttämättömiä ihmisiä. Noita kyllääntyneitä, kaiken turhuudesta voivottelijoita, noita kuten nykyisin hienosti sanotaan turhautuneita, jotka eivät edes itse tiedä, mikä on mennyt vikaan, mutta varmasti silti jokin on vialla. Nämä ovat, miten nyt sen sanoisin, en ketään loukkaisi, jonkinlaisia voivotteluihmisiä. Siihen aikaan, kun olin vielä täällä opettajana työssä, tuli joskus luokseni vastaanottotunnille joku tällainen. Ja ne olivat jollakin tavalla tuskallisia hetkiä, sillä tuon opiskelijan mielestä saattoi kaikki tuntua niin kauhealta. Tämä Helsinki, opettajat tietysti, myöskin oppilastoverit, koko yliopisto, luennot, harjoitukset, tentit ennen kaikkea, koko tulevaisuus. Ja oli hyvin vaikeaa päästä oikeastaan sellaiseen tilanteeseen, jossa olisi voinut tuommoista henkilöä rohkaista. Teki melkein mieli hiukan sysätä häntä liikkeelle, sillä siinä oli todella kysymys eräänlaisesta kaiken voivottelemisesta. Kaikki oli vaikeata, kaikki turhan tuntuista. No jaa, oli jotakin, joka ehkä puhutteli, se oli runojen tekeminen, mutta kukaan nyt ei joskus elämässään runoja tekisi. Mutta älkää erehtykö, minä en tee tällaista henkilöstä vähintäkään pilkkaa, sillä nämä ihmiset ovat onnettomia. Ja osa heistä kai kaipaa suoranaista lääkärinhoitoa, osa taas on, siltä minusta näyttää, hyvinvointikulttuurin uhreja. Jollakin tavalla tämän monessa suhteessa nimenomaan teknillisesti vaivattomaksi käyneen yhteiskunnan onnettomia jäseniä. Rikkautensakin runtelemia. Voisi sanoa onnettomia kruunupäitä, sisällisesti murjottuja, vaikka maailma julistaisi heidät jopa vuoden neidoiksi. He kärsivät varmaan osaltaan sitä kärsimystä, minkä Raamattu lausuu hyvin yksinkertaisesti ja selvästi. Jumalattomalla ei ole rauhaa. He kyselevät omassa ahdistuksessaan, jota tosin ei ulkoapäin nähdä yhtä selvästi kuin nälkäisten ja runneltujen ahdistusta. Kyselevät, mitä tämä elämä loppujen lopuksi on. Mikä tarkoitus on olemisellamme? Mistä olemme tulleet ja mihin menemme? Onko millään mitään järkeä tässä suunnattomassa universumissa? Mikä olen minä? Tomu Hiukkanen autiomaassa tai pisara meressä? Ruohonkorsi, joka tänään kukoistaa ja huomenna kuivettu. Elämä, elämä, mitä sinä olet? Oletko turha kärsimyshistoria tässä käsittämättömässä kaikkeudessa? Kyllä tämä on vakava kysymys sille, joka sen todella tekee. Tiedätte eksistentialismin vastaavan kysymykseen täysin myönteisesti. Kaikki on todella turhaa, tarkoituksetonta, mieletöntä, sattumanvaraista.
tyhjästä lähtenyttä ja tyhjään päätyvä. Eikä ihmisen elolla sen tähden voi olla muuta perusvirettä kuin murhe ja ahdistus, eli sorge und angst. Hänen vaelluksensa on tulevan kuoleman sävyttämä ja oikeastaan pelkkää kuoleman tuonnemmaksi lykkäämistä. Epätoivoista kamppailua kestää ohikiitävät hetket tietoisena siitä, että taistelu joka tapauksessa päättyy tappioon. Sillä joka ainoa lapsi syntyy tähän maailmaan kuollakseen. Jo Augustinus totesi, että lapsen ensimmäinen elon ilmaus on parku. Ja siihen ei tarvitse lisätä, että tuskan väänteet kasvoillaan hyvin moni täältä lähti. Kuolemalla on ihmiseen ote jo ensiliikahduksesta alkaen, ja sen lähestymisen oireita ovat jokainen pienikin naarmu, jokainen jalan nyrjähtäminen, sitten mikroskooppisten bakteerien tuhotyö liittyneenä herpautuvaan elinvoimaan. Vastustuskyky vähenee, eikä lopulta tarvita kuin mitättömän hiussuonen ratkeaminen aivoissa tai hyytyvä tukos sydämessä ennen kuin loppu tulee. Ne teistä, jotka ovat lukeneet filosofiaa, tietävät epikuurolaisten ja sittemmin Spinozan todenneen, ettei viisas ja vapaa mies ajattele mitään niin vähän kuin edessä olevaa kuolemaansa. Hän yrittää unohtaa tilansa ja paneutuu läsnä oleviin hetkiin kaikin sydämen. Mutta vaikeata kai tämä unohtaminen on. Nimenomaan juuri viisaalle, tyhmälle ehkä helpompaa. Viisas ja vapaahan tietää joka ainoan illan hämäryyden lähentävän häntä siihen hämärään, josta on vain askel viimeiseen yöhön. Hän tietää ja hän muistaa sen, ettei ole varmempaa kuin että kuolema tulee. Mikään ei ole yhtä vastustamaton majesteetti, samalla selittämätön, vaikeneva, kolkko, äänetön. Eihän sille voida puhua eikä sitä pyydellä, suostutella, rukoilla. Se ei pyörrä takaisin tekojansa, vaikka ihmiset keräytyisivät minkälaisiin mielenosoituksiin tahansa. Takoisivat nyrkkejään hautakiviin tai kastelisivat ne kyynelin. Minkä kuolema vie, se viety on. Eksistentialistien ainoaksi neuvoksi jää kehotus miehuulisuuteen asian edessä, jolle ei mitään voi, oikeastaan vanha stoalainen periaate. Samalla kehotus etsiä oman itsensä aitoutta, eigentlichkeit, niinä lyhyinä vuosina, jotka kullekin tarjotaan, sillä ihmisen aateluus on siinä, ettei hän ole mikään massaolento, vaan yksilö, persoonallisuus. Kuitenkin juuri tätä korkeata ihmiskäsitystä vastenhan tuhonäkymät paljastavat koko kaameutensa. Totuus, minä kuolen, ich sterbe, on vastaväitteistämme huolimatta vain toisen totuuden osanen, nimittäin tuon man stirbt, kuollaan. Mitä tiheämmäksi ihmistungos maailmassa käy, sitä enemmän on myös juuri massoittumista. Yksilöistä tulee lauma. Ja lauman jäsenet syntyvät numeroina suurissa laitoksissa, missä järjestyslippunen kiinnitetään niiden käteen tai kaulaan. Ja numeroina ne kuolevat hautausurakoitsijain taas tarkatessa järjestyslippusia arkkujen päissä tai uurnissa. Elleivät haudat ole ruumiskasoja täynnä, niin että kaikille riittää tunnukseksi yksi ainoa, tuntematon. Jonkun 100 vuoden perästä ei hauta paikkaakaan enää muisteta, kun sateet, tuulet, hiekkamyrskyt ja tulvat ovat pyyhältäneet sen yli ja muuttaneet maiseman. Kyllä te sen tiedätte, että suurinkin ja jykevinkin rautapatsas ruostuu. Korkeinkin kivi tasoittuu lopulta maan soraan. Mikä lohduton näytelmä, kun noihin paikkoihin jätetyt lihakasat ja luut vaateriekaleineen kerran ovat olleet ihmisiä, iloineen ja suruineen, toiveineen ja pettymyksineen, tietoineen ja näppäryyksineen,
lapsineen ja seurapiireineen, kulttuureineenkin. Sinne meni kaikki, kaiken maailman tien, kuten jo vanhassa kirjassa sanotaan. On tietenkin muitakin vastauksia kuin tämä eksistentialistien täysin lohduton. Sanotaan esimerkiksi, että vaikkakin kuolema väistämättömästi tuhoaa lopulta kaiken. Ajallisessa elämässä on silti itsessään niin paljon sisällistä ja tehtäviä, että ihminen voi löytää sen puitteissa tarkoituksensa. Pintapuolisimmat ummistavat silmänsä näkemästä, mitä kohti he kulkevat ja yrittävät ehkä ottaa ilon irti, niin kuin sanotaan, niin kauan kuin se on mahdollista. Tämän suuntauksen eräs silmiinpistävä ilmaus on yritys peittää vanhentumisen merkkejä, muuten kulttuurihistoriassa hyvin vanha pyrkimys. Pelätä vanhentumista aivan kuin jotakin lähinurkan takana vaanivaa rosvoa. Ja siksi näemmekin, kuten Joakim Bodamer sanoo, että ehkä olette lukeneet hänen erittäin hyviä kirjojaan, näemme suorastaan groteskia vanhuuden pakenemista. Sillä ihmiset yrittävät esiintyä, kuin he vielä ikäloppuinakin olisivat sileä ihoisia voiteineen ja uhkuisivat tarmoa, vaikka itse tietävätkin koko tuon puuhan pelkäksi teeskentelyksi. Arvokkaammaksi vanhuuden pakeneminen tietenkin käy, jos etsitään fyysisen vanhenemisprosessin mukaisia uusia tehtäviä, kaiken sen elämänkokemuksen perustalla, jota juuri vuosikymmenet tuovat. Ja silloin raitis aktiivisuus voi jatkua, ja jatkuukin hyvin useissa tapauksissa. Aktiivisuus, joka tuo pian päättyväänkin elämään ainakin jonkinlaista tyydytystä. En ole vielä aivan tarpeen. Jokaisellahan on sekä oman persoonallisuutensa hoitamisessa että suhteessaan ympäristöönsä jatkuvasti tehtäviä, mikäli hän ei joudu oloihin, jotka tämän estävät. Toistaiseksi ainakin meillä länsimaissa on vielä liikkumisvapautta ja samalla mitä runsaimmin työkutsuja on eläkkeellä olevillekin. Voitaneen syystä sanoa, ettei yksikään sellainen ihmiselämä, jossa ponnistellaan jonkin hyvän, rakentavan, vanhurskaan tai rakkaudellisen puolesta, ole missään vaiheessaan turhaa tai tarkoituksetonta. Vaikka kaikella olisikin nyt nuo perin lyhyet puitteet. Olisimme epäihmisiä, jos esimerkiksi avun tarvetta todetessamme päättelisimme tähän tapaan, kärsiköön tuo vain, pianhan kaikki on ohi ja hänkin on matojen ruokaa. Sallikaa minun, hyvät ylioppilaat, tässä yhteydessä lausua teille eräs hyvin vakava toivotus. Oikeastaan kehotus. Älkää koskaan. Älkää nyt nuoruudessanne enempää kuin joskus vanhuudessakaan, jos sen iän saavutatte. Älkää koskaan heittäytykö sellaiseen välinpitämättömyyteen, missä annatte ajan noin vain kulua. Nulla die sine linea. Ei päivääkään ilman piirtoa. Älkää vetelehtikö. Tuo sanakin on kauhea. Te elätte sukupolven keskellä, johon on pesiytynyt merkillistä toiminnallista nihilismiä, jonkinlaisena seurausilmiönä juuri siitä, että puhutaan kaiken turhuudesta ja tunnetaan myöskin kaiken turhuus. Tai ehkä seurauksena siitä, että pohditaan niitä kauhuja, joita ehkä tulevat sodat tuovat tullessaan, pohdiskellaan kaiken ohimenevyyttä ja niin edelleen. Jokin merkillinen tämän hetken yhteisvaikutus on raukaissut nuortenkin päät ja jäsenet. Katsokaa nyt toki tuota vanhan ylioppilastalon edustaa, sen portaikkoja ja niille oleskelusijansa ottaneita olemassa olijoita. Näyttipä nyt miltä tahansa, niin tehkää työtä. Sitä varten te elätte. Minua on entisenä yliopiston opettajana syvältä viiltänyt viime vuosina tekemäni huomio, että ylioppilasmaailmassa näyttää voittaneen alaa pyrkimys päästä vähällä pitkälle.
No itsessään tämä tietysti on eräänlaista ekonomiaa ja oppineen ja viisaan ja näppärän ihmisen asenne. Mutta tulevassa työssä kostautuu kohta kaikki aikaisemmin suoritettu hutiloiminen. Tuokin sana on tietysti kaukana. Eikä todella suuria päämääriä koskaan saavuteta ilman ponnistelua. Minä luulen monien esimerkiksi todenneen myöhemmällä iällä, että ovat saaneet jopa palata entisten oppikirjojensa ääreen tultuaan sille uralle, jolle valmistautuivat. Tosin teidän olisi pidettävä mielessä ne vanha hyvä lausuma, että ymmärtäväinen mukautuu jo ajoissa tulevaan keskinkertaisuuteensa, kun taas tyhmä havittelee lentoa pilviin. Tosin on nykyisessä menossa havaittavissa yhä yleisemmin sellaista nurinkurisuutta, että tärkeihin tehtäviin pääsee suupalttiudella ja jäsenkirjoilla ja tärkeihin informaatiovälineihin kansanohjaajaksi sellaisella tökeryydellä, joka vastaa massojen makua. Mutta älkää ottako tätä linjaa. Kuitenkin jokainen terve nuori ihminen pyrkii tietysti eteenpäin ja asettaa itsensä korkeat tavoitteet ja harkitsee oikeita keinoja ja menettelytapoja. Ellei hän tätä tee, hän on suostunut tappioon jo lähtöviivalla ja pois sedeistä. Nulla dies sine linea. Älkää todellakaan antako yhdenkään ainoan päivän. Ei edes lomapäivänä, sillä elämä on lyhyt. Sujahtaa käsistänne pelkkään eksistoimiseen. Tämä ei ole nyt sen vanhan virren jatkoa, että meidän tulisi olla nyt niin tavattoman tehokkaita. Tämä on aivan persoonallinen ja sanoisin sydämellinen neuvo teille. Älkää antako edes lomapäivänne, kun sujahtaa siis tätä. Kirjoittakaa tänään parempaa tekstiä kuin eilen. Keskustelkaa tänään perustellummin argumentein kuin eilen. Olkaa tänään ystävällisempiä kuin eilen. Tehkää tänään edes vähän parempi ystävän teko kuin teitte eilen. Yrittäkää tänään auttaa jotakuta paremmin kuin eilen. Väitän, että näin tehdessänne lyhytkin elämänne tulee suureksi sisältäpäin. Se tulee mielenkiintoiseksi ja jopa jännittäväksi. Suuresti teitä itseännekin tyydyttäväksi, sillä sille tulee sisällys. Ja miksi en lisäisi, yrittäkää tänään kestää ihmisenä olemisenne vaiva paremmin kuin eilen. Kärsikää miehuullisemmin kuin eilen. Nostakaa päänne korkeammalle rohkeuteen ja päättäväisyyteen kuin eilen. Jättäkää se voivottelu paremmin pois tänään kuin eilen. Jättäkää myös pois sellainen deterministinen ajattelu, että teidät kerta kaikkiaan olisi geenienne ja sosiaalisten suhteittenne nojalla järjestetty joihinkin synkkiin kohtaloihin, joille ette mitään voisi. Suruihin, murheihin, ahdistuksiin, tuskaan, epätoivoon. Ottakaa tämä päinvastoin tämä kaikki ponnahduslaudaksi eteenpäin. Menkää te huoneenne nurkkia tuijottelevat ulos kauniiseen luontoon ja kirmaiskaa edes kerran päivässä ripeää juoksua maastossa. Ja tehkää yhä uudestaan hyvä päätös nousta kuopastanne, vaikka olisitte tehneet samanlaisen jo 1000 kertaa ennen. Ja teidän silmiinne tulee uuden valon ja voiman pilkahdus. Näin on. Mutta nyt te kysytte, yleistä humanismia, kun meille tuossa nyt esitetään. Pelkkää vanhaa elämän viisautta nyt tietyltä näkökannalta. Eikö vanhalla teologilla ole muuta sanottavaa? On kyllä. Ensiksi kuitenkin lisäys tuohon äsken mainittuun synkkään puoleen. Ette tuijota huoneenne nurkkaan suinkaan vain jonkinlaisen yleisen ja kohtalonomaisen elämän surkeuden tähden, vaan varmasti myöskin tietoisena siitä, että olette itse tavalla tai toisella syyllisiä moniin asioihin, joita toivoisitte toisenlaisiksi ja nimenomaan tekemättömiksi. Tajuatte tärkeän tosiasian. Teidän elämänne voisi ja sen tulisi olla toisenlaista kuin se on. Puhun nyt tietenkin lyhyistä vuosista ennen viimeistä rajaa.
Ja kenties ei jonkun mielestä ole enää ajanmukaista käyttää vanhaa sanaa synti, mutta käytänpä sitä nyt kuitenkin. Te tiedätte hyvin, mitä se on. Se ei ole suinkaan mitään pelkästään ihmisten keskeisiä suhteita koskevaa kieroutumista ja sopeutumattomuutta tai sopimattomuutta, erehdystä, onnettomuutta, kurjuutta, kurjien olojen takia tai muuta sellaista, vaan sillä on aina hyvin vakava tausta. Synti on näet, sellaisena kuin kristillinen uskomme sen käsittää, aina ja kaikissa ilmauksissaan Jumalan pyhän tahdon rikkomista. Täten elämän turmeltumista aivan sen perusteissa. Sillä jos yleensä Jumalaan uskomme, meidän elämämme määräytyy kokonaan niistä päämääristä, jotka Jumala sille luojana ja hallitsijana on asettanut. Ja tästä seuraa, että synnin dimensiot ovat ensisijassa metafyysisiä, ylimaallisia. Jos kohta synnillä aina on selvästi myös tämänpuoliset seurauksensa ihmisen sisäelämän saastumisena ja hänen tekojensa ja tekemättä jättämisiensä laadussa. Mikäli nykyaikaa tunnen. Nykyisin uskotellaan ihmisen tulevan niin onnelliseksi kuin hän vähäissä puitteissaan voi tulla. Jos hän pääsee mahdollisimman suureen riippumattomuuteen ja itsenäisyyteen. Ja siitä syystä kai, että nimenomaan nuorten piirissä on esillä tuo pyrkimys saada syrjään kaikki sitovat normit, tavat, arvostukset, perinteet, nimenomaan kaikki muiden tuomit, se, että muut tuomitsevat jotakuta, jopa pelkät tuomitsevat katseetkin, sillä jokainen ajatelkoon, puhukoon ja tehköön, mitä ikinä tahtoo. Hän olkoon itseään. Jos päästäisiin takaisin viisaaseen primitivismiin, ja sitähän kai ainakin hippiet et konsorteis omalla tavallaan tavoittelevat, jos jokainen siveyden valvoja olisi pantu maanpakoon ja jokainen parturi museoon, ja jos räätälelle jäisi vain viikunanlehtien teko, eikä kaikille sitäkään. Ja jos ennen kaikkea koko tämä nykyinen yhteiskunta saataisiin väännetyksi sijoiltaan nurin kuin paha kanto kaskesta, olisi saman tien päästy noista syyttäjistä jonkinlaiselle autuaisten saarelle. Te tiedätte, että näin, tämä on nyt karkeasti sanottuna, mutta näin ajatellaan. Sopinee kysyä. Minä jatkan yhtä karkeasti ja vielä karkeammin. Millä ihmeellä tuolla autuaiden saarella perkeleet ja saatanat ja paskat, eli nuo nykykielen yleissanat, kohta vaihtuisivat ihaniksi kiitoshymneiksi, joissa sielujen onni ja autuus kirkkaana kuvastuisi? Eikö päinvastoin juuri siellä nousi entistä vaativampana sekä mieleen että huulille kysymys elämän tarkoituksesta? Päästäisiinkö kärsimyksistä? Päästäisiinkö syyttävästä omasta tunnosta? Päästäisiinkö ihmisten pahuudesta? Päästäisiinkö siihen rauhaan, jonka yhteys Jumalaan antaa? Eläimillä ei ole näitä ongelmia. Ehkäpä jonkun päämääränä onkin palata eläinten asteelle. Tämä kuitenkin riittäköön tästä. Meidän kristillisen käsityksemme mukaan ihmisen sisäinen tyydyttämättömyys on välittömässä yhteydessä aina hänen syntiinsä. Ja hänen syntinsä puolestaan on yhteydessä siihen, että hänelle on annettu vain harvojen vuosikymmenien elinikä. Ja tämä hänen olisi käytettävä Jumalan tahdon mukaan. Me emme tarvitse tämän eliniän lyhyyden selitykseksi edes Raamatun sanaa kuolemasta synnin rangaistuksena. Se on monille vaikeasti ymmärrettävä sana, eikä sen kohdalla tarvitse nyt ruveta viisastelemaan esimerkiksi, olisiko ihminen ennen syntiä lankeemusta esimerkiksi merihätään joutuneena hukkunut vai jollakin ihmisellä tavalla säilynyt elossa ja niin edelleen. Meille riittää hyvin tietoisuus ihmisen psyykkisen ja fyysisen puolen merkillisestä vuorovaikutuksesta. Te tiedätte, että paha omatunto murentaa elinvoimia.
Jumalan rauha lisää niitä. Minkälainen mahtaisi olla sen ihmisen elämä, jolla olisi Jumalan rauha rikkeettömänä. Esikuvana siitä on Jumalan poika. Pääasiaksi jää, ettei ihminen omaan varaansa saatettuna pysty mihinkään sellaisiin radikaalisiin olemassaolonsa muutoksiin, jotka tekisivät hävittävien voimien työn tyhjäksi, vaikka ihmiselämää uuden lääketieteen ja biologian keinoin voitaisiinkin huomattavasti esimerkiksi pidentää. Toisivat täyden, rikkeettömän, kaikin puolin autuaan Jumala-yhteyden, eli tilan, joka kristillisen käsityksen mukaan on Jumalan ihmiselle tarkoittama. Tämä jää saavuttamattomaksi, ja me puolestamme turhuutemme markkinoille. Jäämme korjaamattomien tuhonäytelmien uhreiksi, kuolemme pois, eikä yhtään ainoata soluamme löydetä enää siitä sammaleesta, joka kasvaa hautamme yllä, enempää kuin niistä harmaista lehdistä, joita syyskuun myrskyt tuon paikan ylle lennättävät. Muistommekin katoaa. Mitäpä tulevat sukupolvet tietäisivät ja enää välittäisivätkään, kun nykyinen pieteetittömyys ehkä yhä kasvaa, täällä joskus hengittäneistä, kävelleistä, opiskelleista, virkansa hoitaneista ja lopulla väsyneenä hoiperelleista siitä ja siitä tituluksesta. Ellei ole jotakin kokonaan toisenlaista apua kuin meidän omamme, meidän on vastattava annettuun kysymykseemme myönteisesti, elämä on turha kärsimyshistoria. Vaani taas, vaani taatu. Mutta kuten jo sanoin, tähän me emme kristittyinä jää. Yhdymme kaikessa nyt sanotussa muihin, mikäli se koskee meidän mitättömyyttämme, avuttomuuttamme omalta pohjaltamme, syntisyyttämme Jumalan edessä, moninaista tuskaamme ja lopulta ruumiillista kuolemaammekin, sillä olemmehan toki veljiä veljen ja sisaria sisarten suuressa saatossa. Mutta eroamme muista siinä, jos olemme kristittyjä, että uskomme elävään, pyhään, kaikki valtiaaseen ja armahtavaan Jumalaan luojana, hallitsijana ja kaikesta maailman tapahtumisesta kerran selvyyden tekevänä, tilin vaativana, kohdalleen kaiken asettajana. Uskomme siis siihen, että tämän nykyisen maailman jälkeen on tuleva uusi, jossa vanhurskaus asuu. Vanha monen mielestä sietämätön uskon muoto, sillä pitäisi heti saada jotakin kouraan tuntuvaa. Jatkan kuitenkin. Uskomme, etteivät nämä ohikiitävät vuodet ajassa ole olemassa olemme ainoat puitteet, vaan että olemme vasta aivan alussa, joskin ratkaisevan tärkeässä. Kuolema ei ole kristillisen uskon mukaan kaiken loppu, vaan se on portti uuteen eksistenssiin, joka avautuu ylösnousemisessa kuolleista, eli kuolleitten ylösnousemisessa, ja jota viimeinen tuomio edeltää. Tämä nykyinen elämämme on kuitenkin, kuten jo sanoin, ratkaisevan tärkeä, sillä Jumalan sanan mukaan tuleva kohtalomme on pantu siitä riippuvaksi. Se on kuin koematka, jolla koetellaan kelpoisuus. Ei tämä mitään katolista ansio-oppia ole, vaan tämä on vain havainnollista puhetta. Ja kuuluisa teologi Karl Heim käyttää tässä vertausta laivasta. Ennen kuin laiva päästetään avaroille ulapoille, joita varten se on tehty, sen on suoritettava näytteet merikelpoisuudestaan, kestettävä myrskyt ja oltava ohjattavissa. Haime ei tällä kuvalla tarkoita mitään ihmisen omaa luonnonvaraista kelpoisuutta, vaan kaikkea sitä, mikä kuuluu ihmisen reaktioon Jumalan ottaessa hänet puhuteltavakseen, häntä tutkiessaan, koetellessaan, puhdistaessaan, taivuttaessaan ja uudistaessaan. Pääsy valtamerelle ei ole ihmisen omassa vallassa, ja kuitenkin se siis riippuu nyt hänen reaktioistaan, siitä suostuuko ja totteleeko hän, ottaako hän vastaan, mitä Jumala antaa, vai torjuuko hän Jumalan luota. Me emme osaa sanoa, miten Jumala jokaista kutsuu yhteyteen, sillä
tässähän on esillä suorastaan kristillisen kokemuksen koko avara skaala. Emme osaa sanoa, miten hän hoitaa esimerkiksi sellaiset ihmiset, jotka eivät koskaan ole kuulleet tässä ajassa evankeliumia, muiden maailmanuskontojen kannattajat tai sukupolvet ennen Kristuksen ensimmäistä tulemista. Emme tietenkään myöskään itse pääkysymystä, minkälaista kuoleman jälkeinen olotila tulee olemaan. Miten sitä voisimme havainnollistaa tai muuta sellaista. Mutta hyvät ylioppilaat, ei meiltä mitään tällaista tietoa vaaditakaan. Jumala ei ole kysynyt eikä kysy meiltä, ymmärrämmekö me kaikki hänen suuret tekonsa, tai hyväksymmekö me ne, tai ehdottaisimmekö kenties hänelle kuvitellussa viisaudessamme joitakin muita menetelmiä, jotka olisivat meidän mielestämme soveliaampia ihmisten pelastamiseksi. Hänen sormensa ei liikahda hiventäkään suunnastaan meidän muotoillessamme päätöslauselmiamme ja opinkappaleitamme, meidän pitäessämme konferenssejamme. Hän ei myöskään vähääkään muuta liikettänsä, ihmisten ehkä julistaessa hänet olemattomaksi tai ainakin nukkuvaksi, pilkatessa häntä, kirotessa hänet, ikään kuin maan matosen kohti taivasta kohotettu nyrkki, tuo kommunistien tähänkin käytetty signaali, jotakin ulottuisi koskettamaan. Jumala on kerta kaikkiaan tehnyt pyhän maailmansuunnitelmansa, johon hän on sisällyttänyt yhtä hyvin suunnattomien galaktisten saarekkeiden matemaattisen tarkat liikkeet kuin mikrokosmoksen ihmeellisen pienoismaailman sähkölatauksineen, alkeishiukkasineen ja aaltoliikkeineen. Yhtä hyvin itsensä Kristuksen ensimmäisen maailmaantulon, ristin ja ylösnousemuksen, kuin hänen vielä odotettavissa olevan toisenkin tulemisensa. Kaikki mahtuu Jumalan suunnitelmaan ja johtuu siitä. Yhtä hyvin seurakunnan suurten pyhien vaikutuksen kuin jonkun kaikkein vähäisimmän rukoilijan aseman ympäristön suolana ja valona. Yhtä hyvin tämän nykyisen konkreettisen näkyvän olemassaolomme kuin näkymättömät vallat ja herraudet, nuo teologien pohdiskelemat tronoi ja kyrioteetees. Ja lopulta tietysti sen kokonaan uudenlaisen katoamattoman kirkkauden, jota uskossa odotamme. Mikään Jumalan suunnitelmiin kuuluva ei hänen luomassaan maailmassa voi olla, eikä ole turhaa eikä tarkoituksetonta, vaikka me taas tässäkään pääse ymmärryksemme umpisolmuista enempää kuin pääsevät jo varhain mietiskelleet filosofitkaan niin sanotusta teologiaongelmasta. Emme käsitä, miksi Jumala odotti maailman kellon viimeisiin sekunteihin, ennen kuin asetti tänne ihmisen. Paleontologit tätä pohtivat. Emme myöskään sitä suurta ongelmaa, jota tänään pohdimme. Miksi kärsimystä? Miksi kurjuutta? Miksi miljoonia hädässä? Miksi synti saa vallan tuhota ja turmella Jumalan tekoja? Varmaan Jumala on kerran avaava silmämme näkemään ja järkemme ymmärtämään. Vastaus sellaisena kuin hän nyt katsoo sen meille riittäväksi, on hänen pyhässä pojassaan ja tämän pelastusteossa. Se merkitsee synti, kaiken pahan alkuperä, on sovitettu siten, ettei sen syyllisyyttä enää meille lueta. Kuolema on voitettu suuren esikoisen kuolleista nousemisessa. Eikä meidän sen tähden tarvitse enää olla toivottomia tuntiessamme kuoleman kouraisut omassa rinnassamme. Meillä on suuri päämäärä elämämme lopullisena tarkoituksena. Iankaikkinen elämä häiriytymättömässä Jumalan yhteydessä. Tällaisista näin suurista asioista olisi puhuttava hyvin hiljaa. Ne ovat niin suuria. Mutta niistä on puhuttava. Meillä on Kristuksessa itse asiassa juuri kaikki se, mitä jumalattomat ihmiset sanovat elämästä puuttuvan. Pyydän teitä, hyvät ylioppilaat, nyt lopuksi kiinnittämään aivan erityisesti huomiota suuren vapahtajamme ylösnousemukseen. Se on aiheemme, koko tämän iltaisen aiheen, varsinaisin avainkohta.
Tosin voidaan syystä sanoa, ettei ylösnousemus ilman synnin sovitusta olisi mikä se on, ei tietenkään. Mutta asiahan on sama toisinkin päin, ellei ylösnousemusta olisi, ei risti puolestaan olisi mikään pelastuksen peruste. Risti tähtää ylösnousemukseen. Jumalan teoilla on ihmeellinen pitkittäis- tai peräkkäissarjansa. Huomatkaa, hauta suljetaan ensin ja avataan sitten. Uusi testamentti asettaa Kristuksen ylösnousemuksen niin keskeiseksi, että Paavali syystä huomauttaa, ellei Kristusta olisi herätetty, olisi koko uskomme turha ja olisimme yhä synneissämme. Mutta, ja tämä on nyt tänä iltana tärkeää, tämän jälkeen hän sanoo näin. Nytpä Kristus onkin noussut kuolleista, kiitos olkoon Jumalan, joka antaa meille voiton. Ja jatko. Sen tähden, rakkaat veljeni, olkaa lujat, järkähtämättömät, aina innokkaat Herran työssä, tietäen, että vaivan näkönne ei ole turha Herrassa. Miksi tämä viimeinen kehotus juuri ylösnousemusluvun loppuun? Eikö aivan loogisena johdannaisena, sillä ilman ylösnousemusta kaikki todella olisi turhuuden turhuutta. Vain ylösnousemuksen nojalla elämällä on mielekkyytensä, tehtävänsä ja tarkoituksensa, työnsä, sanan varsinaisemmassa mielessä. Olkaa todella tekin innokkaat Herran työssä. Nähkää elämänne tehtävä, toimikaa, toimikaa, sillä sitä varten teille on tämä ajallinen elämä annettu. Tehkää te ylioppilaat oma koematkanne onnistuneesti ja auttakaa joka ikistä, joka tielle tulee, ettei hän jäisi Jumalan lahjoista osattomaksi. Pankaa panoksenne yhteiselämään niin kuin tahdottekin, jotta tämä elämä tulisi vanhuskaammaksi. Ei teille tosin ole mitään maailmoja mullistavia mahdollisuuksia annettu, sillä vaikka synnin syyllisyys onkin sovitettu uskovien kohdalla, sen valta silti on koko maailmassa vielä toistaiseksi jäljellä. Mutta olkaa toivossa iloiset ja aina varma, ei epäuskon epävarmuus ole mikään normaali tila. Kyllä alkuseurakunta tiesi, kehen se uskoi. Minusta tuntuu siltä, kuin nykyään pantaisin erityisen suuri arvo sille, että ihmiset puhuvat mahdollisimman epävarmasti uskon asioista ja siltä puolelta ja tältä puolelta, ja korottaisivat epäilyn jonkinlaiseen suureen, ainakin akateemiseen kunniaan. Sillä tavalla revitään ihmisen sisintä olemusta ja sitä, mikä on hänelle kaikkein olennaisinta ja tärkeintä. Taivaallinen salama on jo leimahtanut, kuten Haim sanoo. Herra teki pelastustekonsa. Sitä on seuraava jyrinä, eli viimeinen selvitys varmasti, sillä salama ja jyrinä kuuluvat yhteen. Lopullinen vallansiirto tapahtuu ja seurakunta tulee ulkonaisestikin saamaan voiton, kun Jumala luo ajoituksen mukaan uutta. Jumala ei siis ole pannut mitään sellaista täällä maailmassa alkuun, jota hän ei veisi päätökseen. Eikä Jumala ole sellainen heikko olento, jonka olisi tarkistettava suunnitelmiaan sen mukaan, kuin vihollinen etenee. Me lähdimme nykyään ihmisen hyvinvoinnista, joka kuitenkaan ei pysty poistamaan miljoonien tuntemaa pahoinvointia. Eikä miljoonien tuosta hyvinvoinnista osattomien enempää kuin hyvinvoipien omaakaan sydämen levottomuutta. Tämä on nyt elämään pantu järjestys. Jumala ei ole säätänyt mitään paratiisia synnille. Ihmiset syyttävät Jumalaa julmaksi, kun tämä ei ole tätä tehnyt. He kuljettaisivat taivaan valtakuntaan himonsa ja halunsa, silmänsä pyynnön ja elämänsä korskan. Ehkäpä heidän taivaansa olisi elämän tila, missä saastaisuus palkittaisiin ja pyhyys kirottaisiin. Olin nuorena pappina opiskelemassa Etelä-Saksassa Tübingenissä ja sain tilaisuuden mennä vanhan monien nimeltä tunteman teologin Adolf Schlatterin niin sanotulle avoimen iltatilaisuuteen. Ylioppilaat saivat siellä tehdä kysymyksiä vanhalle professorille. Ja tietysti kysyttiin myöskin pahan asemaa Jumalan maailmassa. Kärsimyksen ongelmaa, josta nyt olemme puhuneet. Sitä, kuinka Jumala sallii, miksei Jumala
voi järjestää asioita toisin ja toisin. Vanha Schlatter hymähti. Oli pitkä parta ja niitä sanoja oli vähän vaikea erottaa sen parran lomasta. Hän sanoi sitten vain, das ist Gottes Ordnung. Tämä on Jumalan järjestys. Syntiseen maailmaan ei voi tulla paratiisiin. Vasta sen jälkeen, kun Jumala saa uudistaa ihmisen, hän uudistaa myöskin olot. Voi kunpa me muistaisimme tämän nykyisin, jolloin kysymys siitä, kumpi on oleva ensisijalla, sydämen uudistus vai yhteiskunnan, on tullut niin keskeiseksi. Ja vaikka tämä nyt on Gottes Ordnung, hän on kuitenkin asiat niin järjestänyt, että hänen ihmeinen laupeutensa loistaa mitä kirkkaimpana yli meidän kurjuutemme. Vaikkei hän korskeita synnintekijöitä otakaan yhteyteensä, hän ottaa ne, joilla on nöyrä ja murtunut sydän. Ja ellei näin olisi, ei meille kenellekään jäisi toivoa. Elämässä näyttää käyvän niin, että tie vuorille johtaa ensin edessä oleviin laaksoihin. Ja saattaa hyvinkin olla, että juuri joku sellainen, jota aivan sietämättömänä painaa tunto elämän tarkoituksettomuudesta. Tai joka jo on uupumassa ylivoimaiseksi käyvään tuskaan. Että hän onkin lähellä tuon laaksotiensä loppua. Jos joku teistä, hyvät ylioppilaat, olisi nyt tämän tapaisella kohdalla, niin kuulkoon hän tarkoin. Jumalan pelastava käsi, elävän Jumalan, ei meillä ole aatejumala. Jumalan pelastava käsi ojentuu paljon syvemmälle kuin mihin ihminen näkee vaipuvansa. Evankeliumin ydin on se, että Jumala rakastaa syntistä. Jumala antaa Kristuksessa synnin anteeksi. Jumala tulee sen voimaksi, joka jättäytyy hänen huostaansa. Jumala antaa uskon uskoa anovalle. Jumala kääntää kärsimyksenkin siunaukseksi. Jumalalla on aina mahdollisuudet, vaikka ihmisten mahdollisuudet loppuisivat. Hänen mahtinsa murtaa kuolemankin vallan. Hän vie perille. Mitä siis puuttuu? Jumalan puolelta ei mitään. Puuttuu oma kädenojennuksemme häntä kohti ja oma sopertava rukouksemme. Herra, Herra, jos olet olemassa niin kuin tahdon uskoa ja uskon, armahda minua. Tämä sopertava rukous tulee kuulluksi ja siitä alkaa elämän ja voiton tie. Olenko nyt puhunut tarpeeksi yksinkertaisesti?